Niin, kesäpäivä Kuopiossa Sääksen pesällä. Kyläkalastaja Jorkki on juuri heittänyt tuohon ison lahnan ja tuossa Sääksi koiras käy noutamassa sen vedestä. Lentelee vähän tuossa ja ottaa sitä parempaa otetta ja välillä kun se menee tuohon metsäreunaan, niin kuvajalta katoaa tuo Sääksi, että missä se oikein lentää, kun pitää paljain silmin katsella, mutta kyllä se kohta löytyy kuvaan taas tuossa se lentelee ja siinä se meni vähän tuonne puun taakse, mutta tulee sieltä näkyviin ja tässä vaiheessa kuvaajakin huomaa, että se on taivaalla taas. No niin, Sääksi menee tuosta nyt pesää kohti tuohon vasemmalle ja silloin on istumapaikka siinä pesän takana olevalla männyn oksalla ja sinne se menee sen kalan kanssa. No mutta mitä sitten tapahtuu? Ilmestyy vieras Sääksi taivaalle, pyörii siinä pesän luona ja pörrää ja emo on siellä hädissään, se nähdään myöhemmin pesällä. Koiras on kalan kanssa pesän takana, eikä oikein tiedä mitä tekisi, kun iso lahna ei sitä viittisi jättää, eikä ehdi heittää sitä pesälle, vaan siinä on vähän niin kuin tilanne päällä. Me nähdään kohta kuvaa sitten itse pesältä, kuinka emo on hädissään siellä poikasten kanssa. Ja siinä vaan häirikkö Sääksi pörrää. Käy lähellä pesääkin ja emo ei ollenkaan tykkää tuommoisesta vieraista Sääksistä, kun sillä on pienet poikaset pesässä. No nyt lähtee koiras perään, sillä on kala kynsissä vielä, se lähtee ajamaan sitä takaa häätämään pois, vaikka sillä onkin kala ja näyttää sille, että pois täältä, tämä on meidän pesä. Noin se sitä lähtee viemään tonne kauemmaksi ja emo rauhoittuu sitten pesällä. Tässä on tilanne pari minuuttia aikaisemmin, kun se vieras Sääksi on pesän yllä. Naaran alla on pienet poikaset ja se tuossa rupeaa tekemään tämmöisiä hätääntyneitä liikkeitä. Vinkasee siinä koiraalle, että lähdepä ajan sitä takaa tuota pois. Sinne välillä vilahtaa sen häirikkösääksen varjokin tuossa, jos tarkkaan katsoo. Mutta koiras lähtee kohta hoitamaan sitä hommaa tässä ja vie sen pois ja lopussa kaikki on hyvin ja poikaset turvassa ja häiriö on ohitte. Koiras palaa kalan kanssa pesän tuntumaan. Tuossa vielä vilahti se häirikkö juuri. Koiras palaa sitten kalan kanssa ja perkaa sen ja tuo kohta pesälle ja emo ruokkii sillä poikaset. Loppu hyvin, kaikki hyvin, mutta tämmöistä tapahtuu Pohjois-Savon Sääksenpesällä Kuopiossa.